Mu Weeks. Pelailua ja kaikkia randomia. No niin, se olisi Mu Weeks tässä taas terve. Mä tuon teen tällaisen pika-unboxuksen, anteeksi, buukkoa täältä. Otetaan Gambit Knife, koska tämä, mitä unboxaan on, tai liittyy CSGO:hun. Eli otetaan minun Gambit Knife-ni. Tai no, ei ole Knight, mutta mikä nyt onkaan, olisiko se Knightfield, Factor nyynä mitään, mutta avataan laatikko, eli tää on Jimsin laatikko, Jimsistä tilattu, ja tuota, täällä pitäisi olla Kingston HyperX Cloud 2. No, te näette sen videon nimestä, mä en itse siis vielä ole varma edes onko täällä sitä, mutta se täällä pitäisi olla, ja tuota, tosiaan itselle nyt sitten kuvaus- ja pelikäyttöön uudet kuulokkeet. Mikrofoniahan mä käytän aina tuota Blue Snowballia. Ja näitten mikrofonia mulle ei tule käyttöön. Mutta tuota. Nämä tulevat kuitenkin niinku peliä. Tosiaan videokäyttöön näin kuin täpääs. No, omat nykyiset kuulokkeet tuota niin. En tiedä, varmaan annan tyyli muijalle eteenpäin silloin häjys kuulokkeet. Niin saa siitä vähän paremmat ja näin. Että niin. Joo, HyperX Cloud punainen oli sitä malli. Tuo oli vaan siis ostokuitti. Otetaan täältä. Eli se on laitettu, pakattu tällaiseen. Ja siis siellä ei ole sitten mitään ylimääräistä. Sillä on ihan hyvä peruspakkaaminen. Että niin. Semmonen. Yleensä jos on tällainen oma laatikkonsa, niin se on aina tässä pikku muovipussissa vähän lisäsuojattuna. Tällaista. Nämähän on Cloud 2, tämä eroa Cloud 1 sen verran, että tässä on 7.1, missä se nyt lukoo? Täällä 7.1 surround soundi, koska tässä on oma USB-ajuri, tai ei ajuri kuin äänikorttiinsa, niin se saa sillä, että tässä on, ei tässä oikein ole kovin paljon eroa sillä lailla, tässä voi olla jotain pieniä parannuksia, jos muistan. Mikrofoni tuolla ainakin, siinä on jotain pientä eroa. En tiedä, onko mikrofonin laadulla sitten näin eroa. Voi olla, että joskus käytän tyyliin, kun striimaa, voi olla, että käytän sitten tuota mikkiä tai sitten muuten vaskymityksestä tai jotain tällaista. Ja sitten ehkä jos tyyliin lameilla, niin sitten toki käytän tuota mikkiä ehdottomasti, koska Blue Snowballi jopaa kaiken äänen, mitä kuuluu. Mut sellainen. Ja pikkasen huonompi äänenlaatu voi olla, niin kuin, jos oikein niin kuin kunnon hifistelee ja näin, niin tässä kakkosessa jopa kuin ykkösessä, mutta nämä on mun mielestä niinku paremmat. 7.1 on kuitenkin jossain peleissä, eli siinä nykyään CSS-kous saa 7.1 saa pientä eroa, pientä apua, niin mä luulen, että on vähän paremmat kun stereot, mutta en nyt ole niin varma ja näin edelleen, mutta näin uskon ja olen kuullut. Mutta aukaistaan ja katsotaan, mikä kaunokainen sieltä nyt sitten löytyy sisältä. Tämä on tarkoitus oli olla suht pikainen unboxer, niin mä en ala tässä oikein julmetusti hirviästi puhumaan, että niin kattokaa sitten muilta, jos haluatte tietää itse tarkemmin headsetistä, mutta mä voin suoraan sanoa, että mä näitä suosittelen, koska HyperX, mä tiedän, se on hyvä merkki. Mä oon kuullut Cloud 1:stä jo paljon hyvää. Mä odotan, että kakkonenkin on hyvä ja näin edelleen. Se on tällaisessa komeassa punaisessa laatikosta. Minä tykkään nykyään, mulla on itsellä tosi paljon punamustaa. Mä voin näyttää tosiaan tuota mun pelituoliakin, mistä mulla on Facebook-ryhmässä kuvaa. Täällä on vähän tällaista pehmustetta ja jotain tuolla lukoo Welcome to HyperX Team tai Happy Gaming ja tällaista kaikkia kivaa laatikossa. Jotain Quick Setup Guidea. Kuinka kytketähän ja tällaista on hyvää laadukasta pehmustetta. Itse kuulokkeet on näköjään tässä. Otas, oottakaa nyt kuinka tää kannat pitää ottaa näin, että näkyy teille. Itse kuulokkeet on tuolla. Täällä on näköjään jotain pehmuste. Ahaa, pussi. Kuljetuspussi. Saa itse kuulokkeet tuonne, jonka tässä on se joku tasku, jonne saa jotakin. Ja kuinkahan tässä nyt aloitetaan? Otetaan vaikka itse kuulokkeet. Eli
tässähän on yksi, tämäkin on ero ykkösen, eli tässä on vain yksi tämä 3.5 millinen jacki. Tuossa laadukasta johtoa, tosi komeen ja niin kuin kestävän tällaiset olohdet kuulokkeet, mitä näissä nyt äkkiseltä sanois. Ja sitten niin täällä tulee joukossa, jos haluaa vaihtaa, niin eri nämä korvaan tulevat läpyskät, että niin mä varmaan itse käytän pelkkää näitä, mikä tästä tuli joukossa, näitä nahkasia. Mutta tarvittaessa voi käyttää nuotakin, että kannattaa säilyttää talles, mitä tulee joukkoon. Tässä on tää mikrofoni, jonka saat kytkettyä tuonne, että ottaa tästä suojan pois ja kytkee siihen. Ja mä en sitä siihen kytke, mä annan itse sen olla varmaan tuolla laatikossa. Täällä ja tässä on tämä, mikä mullekin tulee käyttöön, tämä. Täältä tämä USB-ksi, elikkä se kytketään mun käsittääkseni, joo, tämä tulee siis tänne, näin. Sitten tuosta painetaan päälle 7.1, siitä saa vähän volyymiä säädettyä näin, mutta niitä ei saa, ne on kuulemma, mitä mä oon kuullut, niin vähän jonkin verran kovat painaa, että niitä ei saa nuo vaan lennosta tavallaan painettua äkkiseltään, että tuosta kun pelaa vaikka CS, niin ihan äkkiseltään semmoista näin. Sen avulla saa myös johtoa paljon pituutta, että se on suht lyhyt jopa ilman sitä, mutta sitten sen kanssa niin tää on tosi pitkä, että tää ylettyy kauas ja moni varmaan sitä käyttääkin, ainakin tietokoneella. Ja sitten tää on tosiaan niin, jos haluaa sitten moneen vaikka tietokoneeseen näin kytkiä, niin tässä on, eli laitetaan tämä 3.5 millinen tähän ensiksi. No siinä oli ohjeet jotakin, mutta niin, tässä tulee tällainen adapteri. Mutta ei siinä, video alkaa olen tässä. Tällaiset kuulokkeet, tosi laadukkaat tosiaan ja näin edelleen. Voin suositella, mä voin tarkempaakin videoa tehdä, jos haluatte näistä sitten, kun olen jonkin verran käyttänyt, että mitä olen itse pitänyt ja näin. Mutta ei mitään, painakaa peukkua video, jos tykkäsitte, ei tykkää, sitten tykännyt. Ei mitään, meitsi kiittää ja kuittaa, se on moikka moi, nähdään ensi videossa, morjes!